huomenta. Mä kokeilen nyt, tai aloita sen tankin puhdistuksen jälkeen, niin eka kerran niin ihan varsinaisen aurauksen, että käytän tätä varmaan sen tunnin verran, niin kun tässä oli sitä vikaa, että se hyyty sitten, se on se parikymmenen minuutin ajon jälkeen, niin mä pistän tämän nyt käyntiin ja auraan tuon navetan pihan tuolta. Niin siinä varmaan se puoli tuntia menee vähintään, jos ei tunti, niin siinä ajassa sen kyllä näkee sitten, että toimiiko tää. Vai onko tässä vielä jotain muuta vikaa? Ainakin vaatii lisää pomppausta. Täytyy tää siirtopumppu tähän varmaan vähintään käsipumppu vaihtaa. Nyt jos ei lähde käyntiin, niin sit mä lämmitän noin suodattimet kuuma ilmapuhaltimella. Jos siellä on sitä kesälaatua vielä. Tai onhan siellä kyllä, mutta että jos on hyhmässä. Astetta. Niin, ikkunat alkaa vähän jo sulamaan, että kyllä se siitä kohta sukkaantuu. Mä auraan ton vanhan navetan pihaan. Siinä on toi luiska, mistä sinne pääsee pihaan ja siinä on kyllä mun vanha elite. Sillä on vähän pahasti tiellä, mutta kyllä siitä varmaan ohi sopii. Tosta, mistä noin kuusi aitojen väliin, niin siitä pitäisi ajaa tonne. Ja tossa lasken vaura alas ja siellä toi mosse perä näkyy. Onneksi on jarru kunnossa. Vauraa alas ja sitten vaan. Thank you.
sitä vääntänyt pitemmälle, että saa tosta sitten auraa. Pihalakaalla ja tuohon on vähän hankala mennäkö toi mosse tuossa. Mosse tuossa on ihan keskellä pihaa. Se on tuossa pukeelma siellä vajaan. Toi koputkia. Tuon ostin ja otin vanhan pois, mutta eikö se uusi on vielä siellä alueella. Taian uskoa, että se polttoaineen saantiongelma oli se kesälaatu. Kun mä oon tässä nyt aika pitkään työnnellyt näitä lunta, varmaan se 40 minuuttia kävin tuolla mettässä asti tekee jälkiä sinne, niin ei tää ole minkäänlaista merkkiä osoittanut siitä, että se haluaisi haluaisi sammua. Kyllä se saa olla nyt siinä sitten. Tuosta joutuu mosse ympäriltä ottaa käsikolalla ja on tää ruman näköinen aina kun tän kolaa eka kerran tän pihaan niin traktorilla. Nyt se ei oo niin nätti sitten. Mutta joo, kyllä mä nyt uskon tän homman. Palaillaan taas. Taas tässäkö aihetta tulee. Juu, no niin, morjesta.